Mä huomasin liian myöhään, kun tulin tänne näin. Pumppu jo kotiin jäänyt, varmaan mä sen unohdin. Tässä on onnellinen ylpeä omistaja ja uusi lauta. Tämä on nimeltään Cancer, sen takia, että on tässä on tämmönen syöpäkasva on nyt tullut tuohon lautaan ja se imitoi tuommoista Lainen lautaa. Ja kun täällä Suomessa on niin harvoin noita vaahtopäitä, niin mä oon laittanut nämä vaahdot tähän lautaan itteensä. Sitten täällä on tämmönen päivän erikoisuus. Tämä on niinku maksukortti täällä evänä, että ei oikeastaan muuta tarvii kuin ajella jonnekin sopivalle kioskille ja ottaa maksukortit. Tässä nyt on kaksi niitä. Katsotaan meneekö. Hyvin tää lauta nyt sit kuitenkin, missä on noita vaahtopäitä. Täällä on tosi hyvä meininki päällä tänään. Täällä on paljon värikästä porukkaa. En tiedä kuinka paljon täällä onkaan. Tää on tätä tyypillistä kalviinkin juhlaa. Täällä on jotkut bileet nyt. Moi! Mitkä bileet teillä on täällä? Sen meidän sanomaan sen ihmisiä teki tullut sen. Joo, mistä? Bangladesista. Bangladesh. Hienoa. Teillä on ehdokkaat mukana täällä. Meillä on vähän tämmönen. Sotivinto, kysy kun me tämän prakkalla sutu kone tivu. Tämä on hienoa.